käynnissä. Olotila on niin paska kun en olevani jäässä. Ajattelen liikaa paskoja ajatuksia mun päässä. Yhtäkkiä kytät pysäyttää, rupee tutkimaan, kysymään henkilöpapereita, rikoksen aiheita, ne kelat vedän aineita, yrittää saada mulle paineita, mut mä kelaan et jos ois ase kourassa, jos mua vituttais huolella järjestäisin teille tapaamisen pimeällä puolella. Ampuisin päähän miettimättä mitä katsoisin, mun 2 kuntarusta kaatuu mun eteen. Vittuks teille kuuluu mitä mä teen, missä mä meen, kenenkään mä liikun. Hetkinen, Nyt mä makaan kadulla, veressä käsi raudoissa, katson kun 2 pussipäätä hymyilee vieressä. nyt sä poika olet liemessä. Vittu kun en pystynyt pitää näitä sanoja mun mielessä. Nyt maistuu veri kielessä, vittu kun pitää olla liemissä, bisseissä, ties missä myrkyssä, kun en itekään tiedä. Ja nyt mä viedään putkaan, ties mistä syytetään, uhkauksista, laittomista vahingonteoista, huumausaineen rikoksista, kaikista asioista, mukavista. Kerää asehalussa pidosta ja niistä muista rikoksista, loputtomista. kaikki ei taida olla kohdillaan. Kelasin et jos mä saisin kytän aivot käsin kääri sinne torttiin. Meksää päälle veisin herkut ainoalle ystävälle satanalle. Helvetin portille kaiken pahuuden kunnia illalliselle. Mä vannon sun pääse kestäis tietää kelle kaikille hulluille sekopäälle. Meit on enemmän kuin luulet, tappava katse, kalpea naama, punaiset huulet. Kun näet yhden meistä jalkoihis kasvaa juuret. Pari päivää kestin, pääsin pois, soitin, mietittiin, suunniteltiin, käytiin hakee tykit, päästä ampuvideoitiin, kyttiin. Ne ei tiedä vielä mitä aion yllättää ne omas kodissaan. Ammun niitä lapsia sekä vaimoja, vaikka ovatkin naisia. Samanlaisia ne silti on kuin vitun satiaisia. Mitäs meni naimisiin sijanka, taas on sale vika. Nyt on summa kuin huoneessa, piljasuonessa, veitseni lapses kaulassa. Virtaa hitaasti, kotsumuksus tulee spitaaliin. Miehesi on töissä, se ei tuu ainakaan keskeyttää mun rituaali. Mitäs konstapeli, tekeeks mieli etsii meidät käsi? Kidutettiin perhettä, siellä nautittiin siitä. Kun muijas vinku verisenä lattialla ja armoa pesä pystyssä. Huus sua, huus apua, ei herunut. Tippaankaan sääliin, vaan sanottiin pidä sä huora pääski. Mitkä on viimeiset sanasi ennen kuin aamun pääsi palasiksi? Miksi? Siksi yksinäsi mietit mitä sä teet. Shoot the fucking cops and then kill yourself. Onko tää oikeesti niin vakavaa? Vedä tippupaukut teet makamaan kelma elämän tarkoitusta. Vitun sikki musta ainakin tajuta, et mä oon pikkueliö isossa maailmassa, mihin mut on tarkoitettu. Sale tappamaan ei ainakaan, taika metsäs pikkuelukoita halaamaan.